puhua teille tahdosta tänään. Ja tää laskettiin, mut herättiin eräänä yönä ja laskettiin joskus saarnaa ja julistajilla, kun paljon julistaa, niin se on tosi vaikeeta löytää niitä aiheita. Mut joskus se vaan lasketaan ja se tulee helposti. Ja tää tuli helposti ja mä uskon, että Jumala haluaa puutella monia täällä olevia tänään sen tähden, että on nykyaikana etenkin kohdannut paljon sellaista, voisi jopa sanoa uskonnollista käsitystä siitä, että uskovat on aina vaan sellaisia heikkoja, surkeita lusereita. Että meillä on oikein sanotaan täällä suomalaisessa uskonnollisuudessa sellainen käsitys, että uskoon liittyykin se, että me ollaan heikkoja ja meidän kuuluukin olla heikkoja ja aina me vaan lankeillaan ja sit me vaan turvataan armoa. Mutta kun Paavali kirjoitti täällä korintolaisille siitä, toisessa kirjassa korintolaisille luku 12 ja jae 10, että hän on mielistynyt heikkouteen, pahoinpitelyihin, hätään, vainoihin, ahdistuksiin, Kristuksen tähden. Hän sanoi, että silloin kun olen heikko, silloin minä olen väkevä. Meidät on todella kutsuttu heikkouteen lihassa, mutta ei hengessä. Meitä ei ole kutsuttu heikkouteen Kristuksessa, vaan meidät on kutsuttu kasvamaan ja tulemaan voimakkaiksi Jeesuksessa. Ja tämä on jollain lailla tämä käsitys mennyt kierroon monilla ihmisillä ja monet opettaakin tämän asian suhteen väärin. Ja sen jälkeen se johtaa siihen, että monet, jotka kamppailee oman heikon tahtonsa kanssa, he ajattelee, että okei, nyt nämä julistajat salliikin sen, että he julistaakin sillä tavalla, että meillä on lupa olla heikkoja aina vaan Kristuksessa ja hengessä, että me ollaan heikkoja loppuun asti. Mä haluan, että sä niin kun, ja rukoilen ja toivon, että sä saisit niin kun uutta valoa siihen tämänkin julistuksen kautta, että sä ymmärtäisit sen, että Jumalan tahto on, että me näemme Kristuksen tahdon voiman ja että se voi olla todellisuutta meidänkin elämässämme. Meidät on kutsuttu olemaan voimakkaita Kristuksessa ja kasvamaan sinne. Ja sen tähden, kun me nähdään tämä maailma tällä hetkellä, ja me nähdään, että juuri monet teistä varmaan näki, ehkä kaikkikin sen, kun tämä suuri sotasantari, kenraali Petreus, joka on valtava uran luonut siellä Yhdysvalloissa, ja hän oli Afganistanissa komentaja, ja hän oli CIA:n johtajana, ja häntä sanottiin oikein semmoiseksi supersotilaaksi, jolla oli oikein räjähtävä uran nousu, ja sitten mihin hän kaatuu? Mihin hän kaatuu? Tällainen mies. Avioliiton ulkopuoliseen suhteeseen. Ja se kertoo meille, että hänkin, vaikka varmasti on voimakas tahtoinen, ja se kertoo, että jos joku pyrkii ja pääsee neljän tähden kenraaliksi Yhdysvaltojen armeijassa, niin se täytyy olla todella voimakas tahtoinen henkilö. Ja kuitenkin hän kaatuu tollaiseen asiaan, niin että koko hänen uransa menee. Ja te ymmärrätte sen, että luonnollinen ihminen, luonnollisella ihmisellä on aina heikkouksia. Ja sen tähden tämä kysymys, onko luonnollisella ihmisellä vapaa tahto tehdä valintoja? Monesti me puhutaan siitä, että Jumala loi ihmiselle vapaan tahdon. Ja me tiedetään se, että kun ihminen, kun hän syntyy tähän maailmaan, niin kyllä hänellä on vapaa tahto. Hän on niin kuin puhdas taulu, ihan niin kuin puhdas liiton taulu, mihin ei ole kirjoitettu mitään vielä. Hänen mielensä on täysin puhdas. Mutta kun ihminen alkaa kasvamaan ja kehittymään, ja hän kasvaa tietyissä ympyröissä, me emme ole kaikki saaneet samanlaisia mahdollisuuksia, kun me ollaan synnytty tähän elämään. Me ollaan voitu syntyä sellaiseen ympäristöön, joka on alkanut ruokkimaan meitä sellaisilla asioilla, jotka vie meitä kauaksi Jumalasta. Meidän vanhemmat on voinut olla kaukana Jumalasta. Ja se johtaa siihen, että tämmöinen lapsi, kun kasvaa tämmöisessä ilmapiirissä, hänen tahtonsa heikkenee koko aika Jumalan suhteessaan. Ja se johtaa taas sitten siihen, että ihminen tulee koko aika niin kuin heikommaksi ja alkaa seuraamaan vihollisen tahtoa aina vaan voimakkaammin omassa elämässään. Efesolaiskirje ilmoittaa tämän sillä tavalla, että toinen luku sanoo näin, jae 1. Jumala on elämäksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiin ja synteihin, joissa te ennen vaelsitte tämän maailman menon mukaan, ilmavallan hallitsijan, sen hengen hallitsijan mukaan, joka nyt tekee työtään tottelemattomuuden lapsissa. Joiden joukossa mekin kaikki ennen vaelsimme lihamme himoissa noudattaen lihan ja ajatusten mielitekoja. Ja olimme luonnostamme vihan lapsia niin kuin muutkin. Luonnollinen ihminen, joka ei Jeesusta tunne,
hän luonnostaan noudattaa lihan ja ajatusten mielitekoja. Tarkoittaa siis sitä, että minkälaisia impulseja tämä sun ruumiisi sulle antaa, niin siihen suuntaan ihminen sitten suuntautuu. Hengellinen ihminen ei ole tämmöinen. Ja tämän tähden harmistuneena katsonut sitä, että nykyaikana annetaan hyvin paljon vääriä kuvia siitä, että minkälainen on uskova, minkälainen on Jumalan lapsi. Koska Jumalan lapsen oikeasti kuuluisi olla sellainen, joka kasvaa koko ajan tahdossaan määrätietoisuuteen, päättäväisyyteen ja todelliseen vahvuuteen. Ajatelkaa nyt, tämä maailma todella tarvii, niin kuin te tiedätte, Mersun takalasissa lukee, että maailma tarvii esikuvia. Tämä maailma tarvitsee esikuvia. Tämä tarvitsee sellaisia ihmisiä, joilla on voimakas tahto rehellisyyteen, joilla on voimakas tahto ja joihin voidaan tukeutua. Me tiedetään, että aikoinaan täällä sanotaan Galattalaiskirjeessä tällä tavalla näin, että nämä apostolit, puhutaan Pietarista, puhutaan Jaakobista ja Johanneksesta, Galattalaiskirje 2.9. Ja heistä sanotaan näin, että heitä pidettiin pylväinä. Nyt pylvässä on sellainen, johon voi tukeutua, eikö niin? Pylväs on semmoinen, joka kannattelee kattoa. Pylväs on semmoinen, että siihen voi nojata. Ja me tarvitaan sellaisia ihmisiä tänä aikana, että kun tämä aikakausi menee vaikeampaan suuntaan, niin silloin tarvitaan ihmisiä, joihin voidaan tukeutua. Oletko sinä sellainen ihminen, johon voi huoletta nojata? Nimittäin ihminen, jolla on heikko tahto, joka hädin tuskin itse pysyy pystyssä, niin hän ei pysty ottamaan lisäkuormia enää. Sen tähden Jumala haluaa, ystävä, ensin ratkaista sinun omat ongelmasi ja mieluiten sellaisen henkilön kanssa, joka on pylväs. Ja joka voi tukea sinua, jotta sen jälkeen sinusta tulisi pylväs. Me oltiin mun vaimon kanssa Israelissa tuossa muutama viikko sitten, ja Herra herätti mut useana yönä siellä, ja puhui siitä ja sanoi, että täällä Israelissa tulee pian kuumat paikat. Tämä sota saattaa eskaloitua, mennä vielä pahemmaksi tästä näin, ja minä uskon siihen. Ja nyt Raamattu kertoo meille, Raamattu profetoi meille, lopun ajoista tulee sellaisia, että ihmiset menehtyvät, kuolevat pelätessään ja odottaessaan, mikä maanpiiriä kohtaa. Ja sen takia, ystävät, nyt tarvitaan sellaisia ihmisiä, joilla on voimakas tahto, jotka on niin kuin pylväitä, jotka pystyy seisomaan ja tukemaan niitä, jotka on täynnä hätää. Uskotko tämä? Siis kerta kaikkiaan, jos me näytetään uskovina semmoista kuvaa, että tää, kun me ollaan tultu uskoon, niin se ei ole millään lailla muuttanut meitä. Se ei ole millään lailla vahvistanut meitä, se ei ollut meille mitään hyötyä, niin kuka kiinnostuu tämmöisestä uskosta? Monet kääntyy islamuskoon. Tiedättekö miksi monet naiset, jopa miehet, kääntyy islamuskoon? Sen tähden, koska islam osoittaa heille tarkat rajat, mitä ne saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Ihmiset on niin juurettomia, ne on niin rajattomia. Ne on kasvanut tässä yhteiskunnassa sillä tavalla, että ne luulee, että saa tehdä mitä vaan. Ja kukaan ei kiellä niitä, kukaan ei sano, että toi on väärin, toi on oikein. Mutta islam sanoo selvät rajat. Meidän uskovinakin tulisi omalla elämällämme osoittaa, että mulla on selkeät rajat, mutta kukaan ei käske mua, eikä sano mulle, että älä tee näin tai tee näin, vaan mä itse tiedän, mitä mun pitää tehdä ja mitä mun ei pidä tehdä. Ja tämmöiset ihmiset on turvallisia ihmisiä. Tämmöisiä ihmisiä voi luottaa, ja sitä Jumala haluaa. Ja Jumala haluaa, että sinä oivallat sen, että uskovat ovat syntyneet pimeydestä valoon, sidotusta tahdosta vapaaseen tahtoon. Sinun uusi sisäinen luomuksesi on vapaa. Amen. Tämä on sellainen oivallus, kun ihminen uskossa ollessaan tämän oivaltaa, että hei, kun mä olen uudesti syntynyt, niin mulle on annettu sisäinen tahdonvoima painaa on-off-nappia. Mulle on annettu sisäinen tahdonvoima sanoa synnille ei. Tää tarvii oivalluksen. Se tarvii Pyhän Hengen antaman oivalluksen. Ja kun ihminen kerran sen oivaltaa, niin se muuttaa sun elämässä. Ja sen takia mä haluan julistaa sellaista uskoa. En sellaista uskoa, että tervetuloa tähän kurjaan ja surkeeseen luusterisakkeen. Täällä me valitetaan kaikki yhdessä siitä, kuinka meidän elämä on niin kurjaa.
Ei Jeesus on meitä semmoiseen pelastanut. Hän on pelastanut meidät sellaiseen uskoon, että Raamattu sanoo Efesolaiskirja 2:6, että meidät on nostettu asettu taivaaseen istumaan. Korkea valta-asema, että sä elät uutta ikuista elämää nyt jo. Se on mahtava asia. Saa huutaa hallelujaa, jos innostuu. Ei tarvitse näytellä, mutta saa innostua. Okei. Mä nyt voin joitakin ajatuksia sinun uudesta asemasta Kristuksessa, koska uudesti syntyvien ja Kristuksen sisäistäminen on voimakkaan tahdon sisäistämistä. Se ei ole heikon tahdon sisäistämistä, koska Kristuksella on voimakas tahto. Hän on Jumala. Hän on Jumala, joka asuu meissä. Filippiläiskirja sanoo täällä toisessa luvussa näin, että millainen Jumala meillä on, millainen Jeesus meillä on, olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli. Olkoon teillä siis se tahto, joka myös Kristuksessa Jeesuksessa oli. Joka ei, vaikka hänellä olikin Jumalan muoto, katsonut saaliiksensa olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä. Ja otti orjan muodon ja tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyrytti itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, hamaan ristin kuolemaan asti. Sen tähden onkin Jumala hänet korkealle korottanut ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman. Monet on ajatellut näin, että se mitä Jeesus kävi läpi oli niin kuin piece of cake, helppo juttu, hänhän oli Jumala. Mutta me tiedetään, jos me luetaan tarkasti ja katsotaan, mitä Getsemanessa tapahtui. Isä 3 kertaa näytti Jeesukselle, mitä hän joutuu käymään lävitse. Getsemanen nimi tarkoittaa viinin puristinta. Jeesus joutui hirvittävään prässiin. Niin kovaan prässiin, että Raamattu kertoo, että hänen hikensä oli kuin veripisaroita. Se kertoo valtavasta sisäisestä paineesta. Hän joutui siinä käymään lävitse sen mielessään, että mitä Jumala häneltä odottaa. Ja se oli kova paikka Jeesukselle. Mutta se kertoo myös siitä, että Jeesuksella oli niin voimakas tahto. Hän tahtoi rakastaa meitä. Hän tahtoi kuolla meidän puolestamme. Hän maksoi valtavan hinnan. Ja sen tähden me niin kuin nähdään, että olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli ja yhä on. Hän on uhrautuvainen Jumala. Hän oli valmis tyhjentymään ja sen takia, mä uskon, että hän kysyy meiltäkin tänään, mistä me olemme valmiita luopumaan hänen tähtensä. Ja tämä ei ole mikään uhripuhe. Tämä ei ole nyt mikään uhripuhe, vaan ylipäänsä koko sun elämässä. Hän tyhjensi itsensä, otti orjan muodon. Hän oli Jumala, hän oli täynnä kaikkea Jumalan, hänellä oli Jumalan täyteys, mutta hän tyhjensi itsensä, tuli pieneksi lapseksi ja kärsi. Tuli kaikkein halveksituimmaksi ihmiseksi, hänet naulittiin ristille, joka oli äärimmäisen kivulias kuolema. Hän nöyrytti itsensä, oli kuulijainen kuolemaan asti, hamaan ristin kuolemaan asti. Mä oon monta kertaa pohtinut sitä, ihmisen tahto on kaikkein ihmeellisin ja vaikein käsittää sen tähden, että se on ihmisen omasta tahdosta kiinni, pelastuuko ihminen, pääseekö hän ikuiseen elämään vai joutuuko hän kadotukseen. Se on ihmisen tahdosta kiinni. Raamattu sanoo, että Jumala tuntee ihmisen tahdon, koska hän on kaikki tietävä, niin hän edeltä tuntee ja sen tähden hän on edeltä määrännyt jotkut ihmiset pelastukseen ja jotkut ihmiset kadotukseen. Ei niin, että hän olisi tehnyt valintoja, tosta mä pidän, tota mä en halua taivaaseen, vaan se riippuu siitä, hän on edeltä nähnyt ihmisen tahdon. Ja sen takia tämä ihmisen tahto on niin ihmeellinen asia. Ja Jumala haluaa, että me luovutamme oman tahtomme hänelle, että hän saa vapauttaa meidät meidän oman tahtomme kiroista, meidän oman tahtomme heikkoudesta. Hänellä on valtavan voimakas tahto, ja kun sinä olet uudesti syntynyt, sä olet saanut voimakkaan tahdon. Sulla on potentiaalinen mahdollisuus mihin tahansa, koska Jeesus asuu sinussa. Ihan mihin tahansa. Kysymys on tämän tahdon vapauttamisesta, tämän valtavan voimakkaan tahdon vapauttamisesta. Mä sain tämmöisen ajatuksen, kun mä istuin tämän puheen ääressä. Mulle tuli tämä ajatus, että uskovat, jotka itkevät omalla haudallaan, eivät suostu pysymään kuolleena itselleen omalle heikolle tahdolleen.
Tämä tarkoittaa sitä, että kun sinä olet tullut uskoon, sillä hetkellä kun sinä olet antanut elämäsi Jeesukselle, sinä olet siirtynyt hengessäsi kuolemasta elämään, mutta lihassasi elämästä kuolemaan. Joku on sanonut näin, että kuole ennen kuin kuolet, et kuole sitten kun kuolet. Teille pähkinä purtavaksi iltapuhteeksi. Mennään tänne ensimmäisen Samuelin kirjaan, toinen luku, jae 6. Nimittäin uskoviin suurin ongelma ja uskovat asia, jonka kanssa uskovat joutuvat eniten painimaan, on se, että me emme suostu kuolemaan itsellemme. Joka suostuu kuolemaan itselleen, löytää onnen ja levon uskon elämässä. Mutta se on kova taistelu. Ei se helppo ole. Jaakobilla meni 20 vuotta. Ja vielä kun hän oli palaamassa sieltä kaksoisvirtojen maassa, hän joutui painimaan Jumalan kanssa. Muuten yksi asia, se on muuten semmoinen asia, mitä mä en ole koskaan voinut käsittää. Jos joku täällä teistä on paininut, niin kuinka Jaakob jaksoi painia koko yön? Mä oon paininut 10 minuuttia ja se on tosi ihan puhki sen jälkeen. Niin se kertoo siitä, kuinka voimakas tahtoinen kaveri tämä Jaakob oli, mutta Jumalaa vastaan. Jumalalla oli aikamoinen työ, ja hän hommaskin Laabanin murtamaan Jaakobin voimakasta tahtoa. Ihminen, joka on elänyt kauan ilman Jeesusta, rypenyt syvällä synnissä, hänellä voi olla voimakas tahto Jumalaa vastaan. Ja sen takia, kun hän tulee ja löytää Jeesuksen, niin seuraava vaihe, mihin Jeesus hänet vie, on tahdon murtamiseen, erämaahan. Herra antaa kuoleman ja antaa elämän. Hän vie alas tuonelaan ja tuo ylös jälleen. Hän vie alas tuonelaan, koska hän haluaa, että sinä suostuisit kuolemaan omalle heikolle tahdollesi, että sinä saisit Kristuksen voimakkaan tahdon elämääsi, että sinusta tulisi uskova, joka sanoo synnille ei, ja että sinä saisit sitä kautta enemmän ja enemmän siunauksia osaksikin Jumalalta, koska sinulla on voimakas vihan syntiä kohtaan. Se on Jumalan tahto ja siihen hän pyrkii meitä kasvattamaan lakkaamaan. Herra köyhdyttää ja rikastuttaa. Hän alentaa ja ylentää. Hän tomusta nostaa halvan. Hän loasta korottaa köyhän. Pannaksensa heidät ruhtinaisten rinnalle ja antaaksensa heidän periä kunnia sieltä. Sillä maan tukipylväät ovat Herran. Hän on asettanut niiden päälle maan piirin. Tämä maan tukipylväät viittaa sellaisiin, muun muassa sellaisiin uskoviin, jotka ovat käyneet tämän prosessin lävitse. Jotka ovat suostuneet kuolemaan itselleen, heistä on tullut tukipylväitä, sellaisia ihmisiä, joihin voi luottaa. Luotettavia ihmisiä on vähemmän ja vähemmän tänä päivänä, jopa uskovien keskuudessa. Mä olen nähnyt jopa vanhimmista veljen, nyt mä en puhu tästä seurakunnasta, rehellisesti. Onko tämä partiopoikien tulta? Eli siis kysymys on siitä, että ihmiset eivät ole suostuneet kuolemaan itselleen, eikä heistä ole tullut sen tähden rehellisiä. Herra varjelee hurskastensa jalat, mutta jumalattomat hukkuvat pimeyteen. Sillä mies ei omalla voimallaan mitään voi. Lopetan tähän mielenkiintoisen ajatukseen. Jotka taistelevat Herraa vastaan, ne joutuvat kauhun valtaan. Tämä on puhutellut minua paljon tämä kohta. Jotka taistelevat Herraa vastaan, ne joutuvat kauhun valtaan. Eli tämä kertoo vaan meille sitä. Tämä ei ole pelottelusaarna, tämä on kehottava saarna, tämä on rohkaiseva saarna. Suostu kuolemaan itsellesi. Pyhällä hengellä on aina joku projekti meneillään juuri sinun kohdallasi ja minun kohdalla. Oletko huomannut? Hän on suurten projektien Jumala. Ja vaikka me nähdään itsemme pienenä, mutta kuitenkin hänellä on projektit meneillään myös minun ja sinun kohdallasi. Viisautta on tietää, mikä projekti on meneillään, jotta me emme vastustaisi häntä. Ja kun me suostumme kuolemaan itsellemme, hän tekee meistä onnellisia ihmisiä. Maailman onnellisimmat ihmiset ovat ne, jotka suostuvat Jumalaan kaikessa. Ja se on mahtava asia. Okei. Okay. Nyt Jumala haluaa, että sinä suostut kasvamaan. Se, että sinulla on asema Kristuksessa, sinä olet suostunut, joka ikinen, joka on kuollut itselleen, joka on tullut uskoon, on kuollut itselleen, hän on myös noussut ylös.
Mutta meidän elämämme on päivittäistä kuolemista, päivittäistä ylösnousemista. Se on päivittäisten oikeiden valintojen tekemistä. Ne valinnat, mitä sinä olet tehnyt päivittäin elämässäsi tämän päivän saakka, ovat tehneet sinusta sellaisen kuin sinä olet tänä päivänä. Ja sen tähden, jos sinä olet tehnyt sarjan ja paljon vääriä valintoja, Jumala haluaa nyt tästä hetkestä lähtien rohkaista sinua näkemään sen, että hän antaa sinulle tänä päivänä voiman tehdä oikeita valintoja tästä eteenpäin, niin että Jumalan siunaus alkaa lepäämään sinun elämäsi yllä. Mä olen varma siitä, että jos mä kysyn, että kuka haluaa elää Jumalan siunauksessa, niin kukaan ei olisi nostamatta kättään. Kaikki haluavat elää Jumalan siunauksissa. Sen tähden, että ihmisen elämä on silloin kaikkein helpointa. Mä olen sen verran kauan uskossa ollut, että mä olen nähnyt ihmisiä, jotka on luopioita. Nyt ei ole surkeampaa ihmiskohtaloa kuin luopion kohtalo. Ihminen, joka on antanut elämänsä Jeesukselle, mutta luopunut Jumalasta. Hän ei ole onnellinen maailmassa, hän ei ole onnellinen uskovien keskuudessa, hän ei ole onnellinen missään. Hän ei löydä rauhaa missään. Joka paikalla, mihin hän menee, hänellä on levoton olo sen tähden, kun hän tietää, hän ei kuulu tänne. Lot oli tietyllä tavalla luopio. Hän meni Sodomaan. Hän joka päivä hurskaassa sielussaan häiriintyi siitä oikein. Kiusaantui siitä, mitä hänen täytyy nähdä ja kuulla. Abraham eli korkealla vuorilla siellä. Abraham, Jumala kasvatti hänelle voimakasta tahtoa. Mutta Lot eli siellä syvällä, maailman syvimmässä paikassa 400 metriä merenpinnan alapuolella. Se oli siihen aikaan kaunis paikka, kunnes Herra poltti sen paikan. Lootista sanottiin, että ne ympärillä olevat ihmiset ärsyyntyi joka päivä siellä Lootissa. Et mitä toi tänne tulee? Se ei ole samanlainen kuin me, se ei kuulu tänne. Mitä se täällä tekee? Se pyrkii istumaan täällä portissa, se pyrkii hallitsemaan täällä yhdessä meidän kanssa, kun se on rikas, mutta he eivät ottaneet Lootia vastaan. Lot ei kuulunut sinne, hänen ei olisi pitänyt valita sitä paikkaa, hän teki vääriä valintoja. Ja se on erittäin opettava kertomus meille. Nyt kun sinä olet antanut elämäsi Jeesukselle, sun elämässä tulisi olla päivittäistä kuolemista sinun lihasi osalta, mutta päivittäistä elämää ja ylösnousemusta sinun henkesi osalta. Ja tämä on käytännössä sitä, että Jumala haluaa päivittäin vahvistaa sinun tahtoasi. Täällä Elifas puhuu tällä tavalla Jobista. Job 22:21, tee siis sovinto ja elä rauhassa hänen, eli Jumalan kanssa, niin saavutat onnen. Tasapainoinen elämä Jumalan kanssa. Jos haluat onnea elämääsi, niin tässä on se avain. Tasapainoinen elämä Jumalan kanssa. Ota opetusta hänen suustaan ja kätke hänen sanansa sydämeesi. Kun palaat kaikkivaltiaan tykö, niin tulet rakennetuksi. Jos karkoitat vääryyden majastasi kauas. Tämä on siis meidän tahdon valinta ja päätös. Ja mitä voimakkaampi tahto sinulla on, Jumalan vaikuttama tahto, Kristuksen mieli, sitä helpompi sun on sanoa synnille ei. Ja kun sinä sanot synnille ei, niin sitä onnellisempi sinä olet. Psalmi 45 tulee mieleen tässä näin erittäin tärkeä pointti. Ja täällä nimittäin sanotaan niille, jotka haluaa täyttyä pyhällä hengellä. Sinä rakastat vanhurskautta ja vihaat vääryyttä. Sen tähden on Jumala sinun Jumalasi voidellut sinua iloöljyllä enemmän kuin osaveljeesi. Mitä enemmän vihaat syntiä, sitä enemmän voi täyttyä pyhällä hengellä. Mitä enemmän vihaat syntiä, sitä enemmän Jumala sua siunaa. Ja tämä on se tie, mikä menee eteenpäin eteenpäin. Nyt monet julistajat, jotka vääristää Jumalan sanaa ja jotka muuttavat, niin kuin Juuda sanoo, Jumalan armon irstaudeksi, joka tarkoittaa sitä, että ihminen tekee syntiä, mutta ihmistä ei varoiteta synnistä. Sanotaan vaan näin, että no kyllä Jeesuksen veri sut puhdistaa. Ei puhdista. Jeesuksen veri puhdistaa ihmisen, joka haluaa elää parannuksessa. Se on asenne. Ja siinä tarvitaan alati kasvavaa ja voimistuvaa tahtoa. Ja Jumala, ja muista tämä, kun kerran Jeesus sinussa asuu, sinussa on maailmankaikkeuden voimakkain tahto jo sisälläsi. Sinulla on voima sanoa synnille ei, mutta sinun kokemusmaailmasi puhuu ihan toista.
Ja saattaa olla, että kun sä oot tottunut siihen elämään ja sulla on monia syntitottumuksia, niin se on vihollinen, joka harhauttaa sinua ja sanoo, hei, sä oot niin monta kertaa langennut, sä et enää voi nousta, se on vale. Se on vale! Sinun, jos Jeesus sinussa asuu, sinulla on voima sanoa synnille ei. Amen. Ja jos on sellainen tilanne, että sä oot liian monta kertaa langennut ja sä ajattelet, että ei tule mitään, sit sä tarvit toisten uskovien apua. Sä tarvit vapautusta ja sä tarvit vapautusta ja sielunhoitoa ja sitä kautta lähtee tie vapauteen. Tämä on täysin varma asia ja sen takia Raamattu vahvistaa meidät täällä ja sanotaan näin. Kun rukoilet häntä, niin hän kuulee sinua. Ja sinä saat täyttää lupauksesi. Jos mitä päätät, niin se sinulle onnistuu. Ja sinun tiellesi loistaa valo. Jos tie painuu alaspäin, niin sinä sanot ylös ja hän auttaa nörtyväistä. Huomaatko? Jos tie painuu alaspäin, tulee vaikeuksia, ongelmia, masennus painaa päälle, niin sinä sanot ylös. Amen. Uskotko, tämä on Jumalan sana? Tämä on mahdollista, koska sinussa asuu Jumalan henki. Sinun on mahdollista sanoa, että ei, mä en alistu. Mä en suostu tähän näin. Jeesus, sinä asut minussa. Mun ei ole pakko vaipua mikään masennukseen. Mun ei ole pakko alistua tähän synnille. Sinä asut minussa. Mä käännyn sun puoleesi. Auta Jeesus. Ja jos ei se riitä, niin tuu tänne vanhemmistöön ja Mikko auttaa mielellään sua. Ja me autetaan mielellään sua. Rukoillaan sun puolestasi. Sen tähden on juuri tätä myös vapautusrukouksia. Se, mitä mä seuraavaksi sanon, saattaa loukata monia, mutta sanonpa kuitenkin. Ja niin kuin moni on saattanut teidän jo nähnytkin, kun mä oon opettanut TV7:ssä, ja hyvin monet väittää, että uskovat eivät voi joutua demonien sitomiksi ja demonien hallitsemiksi. Minä en usko siihen. Uskovat voi joutua demonien sitomiksi. Ei hengessään, mutta lihassaan. Henki on vapaa, mutta liha voi olla täysin sidottu. Ja tällainen uskova, hänen tahtonsa on silloin sidottu. Sillä alueella, millä hän tekee syntiä, hänen tahtonsa on alistettu. Hän ei pysty voittamaan kiusauksia sillä alueella. Hän tarvitsee apua. Hän tarvitsee sitä, että joku muu vapauttaa hänet, julistaa hänelle vapautusta sillä alueella. Ja hän pääsee vapaaksi. Ja tämä on seurakuntien tehtävä, auttaa ihmisiä vapauteen. Ja sen takia mä niin kuin toivon, että sä tämän saaran aikana niin avaudut Pyhällä Hengelle ja anna Jumalan valon tulla ja anna Jumalan valon valaista ja näyttää, millä alueella sun tahto on sidottu. On rehellinen, avaudu sille ja näet, että Jumala haluaa viedä sua vapauteen. Hän todella on vapauttava Jumala. Voimakas tahto on uskonelämän tasaisuutta ja sydämen eheyttä. Jakautunut sydän on yhtä kuin heikko tahto. Jos jollakin on voimakas tahto vastustaa pahaa elämässään, se kertoo sydämen eheydestä. Silloin ei sydän ei ole enää jakautunut, vaan sydän on ehyt. Ja sen takia Jumala haluaa eheyttää meidän sydämemme. Täällä sanotaan näin, Apostolien tekojen toinen luku ja 46. Puhutaan alkuseurakunnan jäsenistä. He olivat alati, joka päivä, yksimielisesti pyhäkössä ja mursivat kodeissa leipää ja nauttivat ruokansa riemulla ja sydämen yksinkertaisuudella. Mä joskus mietin, mitä ihmettä tarkoittaa sydämen yksinkertaisuus. Mutta sitten mä tutkin, mitä alkuteksti sanoi, että tarkoittaa sydämen eheydellä. Yksi sydämisyydellä. Ehyt, ehjä sydän. Ei rikkonainen, haavoitettu, sidottu, vihollisen valtaava, vaan ehyt, puhdas sydän. Ja se kertoo siitä, että Jumala haluaa eheyttää. Kun sinun sydämeesi on tullut uusi sisäinen ihminen, se on jo terve ja ehyt. Ja tämä on sinun asemasi Kristuksessa. Vielä pari ajatusta tässä. Pyhän Hengen tehtävänä on paljastaa sun elämästäsi ne alueet, joilla sun tahtos vastustaa syntiä on heikko ja missä sun sydämessä on jakautunut. Sä voit olla tosi voimakas vastustamaan syntiä jollakin alueella. Tosi voimakas.
Mut sit sulla voi olla heikkoja alueita sun elämässä, joiden kautta vihollinen tulee. Ja Jumala sallii sen, koska hän haluaa, että sinun huomiosi kiinnittyy siihen heikkoon alueeseen, koska hänellä on projekti meneillään just sillä kohdalla. Hän haluaa vaihtaa ovet siihen kohtaan sun sydämessä. Kassakaapin ovet heikkojen ovien tilalle. Vahvat ovet, vahva tahto. Raamatussa tahto kuvaa nimenomaan ovi. Tai ovet kuvaa tahtoa, sanotaan toisten päin. Psalmista 32. Täällä on joitakin ajatuksia siitä, millainen tahto oli Daavidilla. Ja sen takia Jumala häntä rakasti. Hän oli Jumalan sydämen mukainen mies. Miksi? Siksi, koska hän kaikista sydämestään etsi Herraa. Se oli hänen etunsa. Hän teki syntiä, hän teki pahempaa syntiä kuin ehkä kukaan meistä on tehnyt täällä. Hän tapatti läheisen ystävänsä naisen tähden, haureuden tähden, mikä hän teki. Mutta Jumala antoi sen hänelle anteeksi. Muista Herra Daavidin hyväksi kaikki hänen vaivojansa. Hänen, joka vannoi valan Herralle ja teki lupauksen Jaakobin väkevälle. Nyt Daavid tässä tekee lupauksen Jumalalle. Ja me nähdään, kuinka intohimoisesti Daavid etsi Jumalaa. Hän oli saanut ilmestyksen Herrasta ja hän rakasti Jumalaa. Minä en mene majaan, joka on minun kotini. Eikä nouse vuoteeseni, joka on minun leposijani. Minä en suo silmilleni unta, eikä silmäluomilleni lepoa, ennen kuin löydän sijan Herralle asumuksen Jaakobin väkevälle. Tämä tarkoitti sitä, että hän halusi rakentaa majan Jumalan liiton arkille. Hän halusi Jumalan läheisyyttä omaan elämäänsä. Aivan samalla lailla Jumala mielistyy, jos sinä rukoilet samalla tavalla ja teet lupauksen Herralle ja sanoo, että ei. Mä en anna periksi, aivan niin kuin Jaakob, Herra, mä en päästä sinusta otettani ennen kuin sinä siunaat minua. Herra, mä haluan etsiä sinua. Ja tämän tähden, jos täällä on henkilöitä, jotka kokee vielä, että synti hallitsee sua jollakin elämän alueella, niin älä anna periksi. Jumala sotii kaikessa sinun puolestasi ja sinun kanssasi, jos sinä toimit hänen tahtonsa mukaan. Jos sulla on vaan asenne ja halu, että minä haluan tehdä parannuksen, hän sotii voimakkaasti sun puolestasi. Hän ei ole heikko. Hän antaa sulle kaiken mahdollisen avun ja voiman. Uskotko tämän? Tämä on niin tärkeä asia, koska niin tänä päivänä sanotaan hyvin helposti sitä ja uudelleen todetetaan, että me voidaan uskovina olla vaan heikkoja ja surkeita ja Jumalan armo tulee. Jumalan armo on voima elää puhdasta ja pyhää elämää. Jos mä huudan liian lujaa, niin ilmoittakaa vaan näin, tällä tavalla näin. Että mä muistan, että erässä paikassa me oltiin semmoisessa pienessä tilassa ja mä innostuin jälleen kerran ja puhuin kovalla äänellä, niin sitten mulle yksi sisar tuli nuhtelemaan jälkeenpäin ja sanoi, että mitä sä huudat? Miksi sä huudat tollaan? Sä oot pelottava. Mä sanoin, että anteeksi, ei ollut tarkoitus. Okei. Vielä yksi asia ihan loppuun, mä haluan tuoda tässä näin Danielin kirjasta. Ja me nähdään tässä 4 nuorta juutalaista poikaa. Ja tämä suurkuningas Nebukadnessar oli Juudasta sitten tuonut näitä Israelin kansaa pakkosiirtoon. Ja heillä oli siihen aikaan semmoinen taktiikka, että he ottivat näitä nuoria miehiä eri maista, joita he olivat vallottaneet ja jotka olivat kuninkaallista sukua ja uudelleen koulutti aivopesinäitä, jotta sitten he olisivat voineet pistää heitä hallitsemaan heidän omia maitaan. Tämä erittäin tehokasta tällaista strategista toimintaa harrasti myös tämä Nebukadnessar, mutta tässä on erittäin tärkeää tämä Danielin kirjan ensimmäinen luku, koska tässä puhutaan aivopesusta. Tämä puhuu aivopesusta. Ja tässä kerrotaan nimenomaan siitä, että nämä 4 juutalaista poikaa, kuningas määräsi heille jokapäiväiseksi ravinnoksi ruokaa kuninkaan pöydästä ja viiniä, jota hän itse joi. Niin heitä oli kasvatettava 3 vuotta ja niiden kuluttua heidän tuli astua kuninkaan palvelukseen. Jae 8. Daniel päätti lujasti olla saastuttamatta itseään kuninkaan pöydän ruoalla ja viinillä, jota tämä joi, ja anoi hoviherrojen päälliköltä, ettei hänen tarvitsisi itseään saastuttaa.
Nyt kun ruvetaan aivopesemään ihmistä, niin aivopesuun tarvitaan 4 erilaista tekijää. Ensinnäkin siihen tarvitaan ihmisen, kun ruvetaan muuttamaan ihmisen ajattelutapaa, ihmisen tunteita, ihmisen käyttäytymistapaa haluttuun suuntaan, niin tarvitaan 4 eri tekijää. Ensimmäinen on sitä, että ruvetaan valvomaan ihmisen käytöstä. Miten se ihminen käyttäytyy? Ja nyt tämä Nebukadnessar toimi ovelasti. Hän keräsi paljon nuoria miehiä sinne yhteen ja ajatteli, että ne kaikki valvoo toinen toisiaan. Ja kun kaikki toimii samalla tavalla, syö samaa ruokaa, heille opetetaan samanlaisia asioita, niin tämä yhteishenki muokkaa heidät ajattelemaan sitten hänen tahtonsa mukaan. Ensimmäinen on käytöksen valvonta, eli pukeudu, syö, työskentelee samalla lailla kuin kaikki muutkin. Seuraava oli sitten ajattelun valvonta, eli opi ajattelemaan asioista samalla lailla kuin kaikki muutkin. Kolmas on tunteiden valvonta. Eli valvotaan sitä, että kukaan ei koe minkäänlaisia negatiivisia tunteita sitä ryhmää kohtaan, jossa tämä henkilö on. Ja neljäs vaihe on sitten informaation valvonta. Eli syötetään sellaista informaatiota, joka alkaa pikkuhiljaa muuttamaan ihmistä niin, että hän alkaa ajattelemaan niin kuin tämä ryhmä ajattelee. Ja nythän on niin, että tämä Nebukadnessar oli tietenkin epäjumalan palvoja. Ja hän laittoi Danielille ja sitten näille 4 veljekselle uudet nimet. Ja uusi nimi Raamatussa puhuu uudesta identiteetistä. Ajattelepa, välihuomautus. Sinä, jotka olet antanut elämäsi Jeesukselle, sulla on tullut uusi sisäinen ihminen, jolla on nyt jo uusi nimi. Sulla on uusi nimi. Kuka tietää oman uuden nimensä? Täällä muuten muutamat nostaa ihan oikeasti käsiä. Mä uskon, että se on mahdollista. Sen tähden, koska Jumala ilmoitti Abrahamille sen. Ja se kertoo uudesta identiteetistä, jonka sinä olet saanut itsellesi. Ja sen tähden tämä uusi identiteetti on äärimmäisen tärkeä oivaltaa. Ja nyt mä annan yhden esimerkin täällä Asaria, joka oli juutalainen nimi, joka tarkoitti, että Jumala on auttanut. Niin tämä muutti tämä Nebukadnessar hänet Abednegoksi, joka tarkoittaa Nebo, Jumalan palvelija. Eli tämä uusi nimi jo kertoi siitä, että me haluamme muuttaa sinut ja kääntää sinut uuteen uskontoon. Ja tämä on aivopesua nyt sitten 3 vuotta. Sä olet tässä ryhmässä, sua opetetaan koko aika. Mutta Daniel päätti lujasti olla saastuttamatta itseään kuninkaan pöydän ruoalla ja viinillä. Te huomaatte, että nuori poika, siksi koska Jumalan henki asui, hänessä oli erinomainen henki, niin kuin Danielin kirja kertoo, hän teki lujan päätöksen. Aivan samalla lailla sinä voit päättää lujasti asioita. Amen. Mä niin kuin toivon, että tämä puhe saa sua innostamaan sinua, joka ajattelee, että mä oon tarpeeksi monta kertaa langennut. Mä en enää jaksa vastustaa syntiä, se on vihollisen petos. Jos on tämmöisiä ajatuksia, niin se on joku hyvin karvainen ja sarveikas, joka puiskaa sulle näitä asioita. Ja sun ei pidä kuunnella niitä, koska Jumalan henki haluaa, että sä oivallat, että sinä voit päättää lujasti asioita. Ja tämä oivallus on jo suuri askel eteenpäin. Haluatko tämän oivalluksen? Amen. Tämä on tosi, tosi tärkeä asia. Ja nyt me nähdään se, että hyvin lyhyesti tuon muutamia tärkeitä pointteja vielä tässä loppuun. Nyt kun nämä veljekset, heitä kasvatettiin 3 vuotta, he kieltäytyivät syömästä sianlihaa, he kieltäytyivät ryyppäämästä. Nämä muut kaikki ryyppäs siellä, ne joi ja söi niin paljon, ajattelin, että tämähän on aivan mahtavaa. He ovat päässeet tänne ilmaisiin bileisiin ja kaikkien on riittävästi. No sitten kerran katselee, että siellä on yksi pöytä, siellä on 4 miestä ja kaikki muut syö sianlihaa, kaikki muut juo viiniä, mutta nämä 4 pojalla on porkkana kädessä ja yhdellä on retiisiä ja yhdellä on lanttuja, yhdellä on kaalia. Niin se ymmärtää valkosipulia. Niin sä ymmärrät sen, että nämä muut, joilla on porsasta ja kaikkien kädessä, niin ajattelee, että kyllä on pikkusen outoa porukkaa. Kaikki muut siellä on ajattelee, että tämä on aivan mahtavaa ja ne syö ja ryyppää ja nämä pojat syö kasvisruokaa. Oli vaikea olla erilainen nuori. Tosi vaikea olla, mutta he päättivät lujasti.
Ja tämä kertoo meille, ystävät, että meilläkin on mahdollisuus päättää lujasti. Ja mitä siitä seurasi? Mitä seurasi siitä, että pojat päättivät lujasti? Jumala antoi neille neljälle nuorukaiselle taidon käsittää kaikki kirjoitukset ja kaiken viisauden. Ja Daniel ymmärsi myös kaikkinaiset näyt ja unet. Ja sitten kun tämä 3 vuoden opetusjakso oli ohi, niin kun heitä testattiin, heidät vietiin kuninkaan eteen ja testattiin heidän älykkyyttään ja tietämystään asioista. Kaikissa viisautta ja ymmärrystä vaativissa asioissa, joita kuningas heiltä kyseli, hän havaitsi heidät 10 kertaa etevämmiksi kuin kaikki tietäjät ja noidat, mitä koko ajan valtakunnassaan oli. Kannatti kieltäytyä possun entrekote-jylyksestä. Eli tämä on just se, että... Okei. Pieni ja tärkeä asia nyt, ja minä, mitä Jumalan henki on mulle puhunut viime aikoina, ja se on se, että me ollaan menossa, ystävät, pikkuhiljaa vaikeampia aikoja kohti. Ja pikkuhiljaa ihmiset alkaa vihaamaan Israelia ja juutalaisia enemmän ja enemmän. Ja samalla kun ne alkaa vihaamaan juutalaisia enemmän ja enemmän, ne alkaa vihaamaan myös uskovia, koska uskovat kannattaa yleisesti ottaa juutalaisia. Ja ne tietää ne. Kun me oltiin kerran Teetuvassa ja se tuli yksi raivoava uusnatsi paikalle, ja se oli ihan täynnä raivoa, niin se hyökkäsi juutalaisia vastaan ja samalla se hyökkäsi meitä vastaan ja se sanoi, että te olette niitä, jotka rakastaa noita juutalaisia. Ja se huusi pääpunaisena siellä. Ja sanoi, että hän vihaa juutalaisia. Täydellisesti aivopesty ihminen. Ja sen tähden, ystävä, me voimme joutua samankaltaiseen tilanteeseen kuin nämä Danielin 3 veljestä Danielin kirjan 3. luvussa, koska kuningas Nebukadnessar teetti tämän kultaisen kuvapatsaan ja käski, että kun musiikki soi, niin jokaisen pitää polvistua ja kumartaa sitä. Mehän ollaan menossa aikakautta kohti, jossa nyt jo monet kumartaa materiaa, mammonaa, asemaa ja kaikkea tämmöistä ulkonaista hyvinvointia, mutta nämä 3 miestä kieltäytyvät. Raamattu ei muuten kerro, missä Daniel oli. En tiedä, missä Daniel oli silloin. Mutta nämä miehet eivät kumartaneet. Ja pääpointti tässä on nyt se, ja mä haluan lopettaa tähän ajatukseen. Me olemme menossa aikakautta kohti, missä Jumala haluaa, että meillä on voimakas tahto, koska kun meillä on voimakas tahto, me voimme osoittaa olevamme eri mieltä asioista kuin ihmiset, jotka menevät koko aika kohti syvempää ja syvempää syntiä. Raamattu kertoo ilmestyskirjassa, että ihmiset tulee pilkkaamaan Jumalaa enemmän ja enemmän. Ja he tulevat ihmettelemään, miksi me emme pilkkaa. Miksi me emme halua seurata heitä ja toimia samalla tavalla. Jumala haluaa, että meillä on voimakas tahto, että me uskallamme toimia eri tavalla kuin muut ihmiset. Ja tämä on erittäin tärkeä asia, nimittäin Jumalan apu tuli erityisellä tavalla sinne 7-kertaisesti kuumennettuun pätsiin. Niin he joutuivat. Daniel joutui myöhemmin leijonan luolaan. Hän jänkin kesti, koska hän oli syönyt porkkanaa. Hänkin kesti, koska hän oli ollut erilainen nuori. Hänkin kesti, koska hän oli turvannut Jumalaa kaikesta sydämestään ja hänen tahtonsa oli voimistunut. Ja minä uskon, ystävät, että me joudumme kaikki elämässämme tilanteisiin, jossa meidän uskoamme koetellaan. Ja silloin koetellaan nimenomaan se, että onko meillä voimakas tahto. Muista tämä, jos Jeesus asuu sinussa kerran, niin sinulla on valtavan voimakas tahto, potentiaali siellä. Se potentiaali on vaan, se mahdollisuus on vapautettava sieltä ja niin sinä pääset. Vielä muuten yksi, ja se on tämä. Ja tämä on tärkeä asia, mä en halua unohtaa tätä. Mikä on merkki siitä, että Jumala haluaa vapauttaa sinua juuri nyt? Se on synnin tunto. On monta kertaa ihmisiä tulee ja tänne rukoiltavaksi ja he saattaa sanoa näin, että mulla on tämmöinen ja tämmöinen asia ja mä en ole päässyt sitä eroon. Mä kysyn siltä ihmiseltä, onko sinulla synnin tunto? Hän sanoo, että ei ole. No mä kysyn sitten, että no haluatko tehdä parannuksen tosta? No herra voi ottaa sen pois, jos haluaa. Siinä on pieni ongelma tässä asiassa.
Ja se on se, että Herra ei ota sitä pois, ellei ihminen halua. Eli sen tähden, jos sulla on tällä hetkellä joku asia, joka rasittaa sun elämää suunnattomasti, ja sulla ei ole synnin tuntoa, niin numero ykkönen, rukoille pyydä synnin tuntoa Jumalalta. Ja kun sä saat synnin tunnon, niin sen jälkeen se on merkki sulle siitä, nyt Jumala vapauttaa mut. Nyt tulee voima siihen, nyt mä pääsen vapaa. Synnin tunto on se merkki. Ja sen takia tää on niin tärkeä pointti tässä. Nyt me tehdään sillä tavalla, että onko täällä, nostaa ystävät ylös tässä ja onko täällä sellaisia henkilöitä, joilla on sellaisia asioita elämässään, että sulla on heikko tahto ja sä haluaisit päästä vapauteen jostakin asiasta? Joo. No erittäin tärkeää nyt oivaltaa tämä, että tietty asia sun elämässäsi, joka sitoo sua hirveästi, ja pääse siitä vapaaksi, kun sä tunnistat ja tunnustat sen avoimesti, minä olen liian heikko, minä en enää omin voimin pääse tästä ylitse. Ja kun sä saat sen, ja sä tunnustat sen, niin silloin sä olet jo voitolla. Ja Jumala haluaa antaa sulle siihen voimaa. Tämä on erittäin tärkeä asia nytten. Sä voit itsekin viedä sen Herran eteen siinä, missä sä olet. Sanoit, että Jeesus, mä en omin voimin tästä. Sanoit, että tunnustan tämän synniksi. Ja jos et sä tunnista sitä vielä synniksi, niin rukoile ja pyydä synnin tuntoa elämääsi. Koska Jumala haluaa vapauttaa sua. Viedään näitä asioita Herran eteen tässä ensin. Rukoillaan yhdessä. Herra, me ylistämme ja palvomme sinua. Ja Herra, haluamme tässä hetkessä odottaa, että sinä lasket voitelusi omiesi ylle. Herra, sä näet, jos täällä on henkilöitä, jotka on sielun vihollisen demonisten voimien valtojen sitomia. Niin nyt tässä hetkessä, Herra, me haluamme oikein sinun nimessäsi sitoa kaiken vihollisen vallan ja voiman. Ja Herra, mä oikein rukoilen pyydän hetkesi kautta vapauta omiasi sinne aidon synnin tunnon alueelle. Herra, anna aidon synnin tunnon tulla ja laskeutua jokaisen ylle, joka kokee olevansa sidottu tällä hetkellä. Anna Herra aito synnin tunto Jeesuksen nimessä. Herra, se on ainoa, mikä voi antaa sellaisen vapauttavan voiman, vapauttavan sisäisen halun Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos siitä, että sinä tulet todellakin kohtaamaan omiasi juuri nyt. Omiasi juuri nyt. Anna voimasi laskeutua.